vihdoinkin kotona. Mitenköhän tubeessa on mennyt? Mitä? 40K täynnä jo nyt? Ei voi olla vielä! Me ei olla tehty spessua niin pitkä aika, me on pakko keksiä nyt joku idea. Mitä käyttää spessugeneraattori? Joo. Missä spessugeneraattori on? Siinähän sinä! No niin! Ja sitten suoraan asiaan. Hornankojen 20K-spessusta tutuksi tullut mahtava spessugeneraattori on taas kaivettu esille. Nyt vaan generaattorin 2.0-versio pyörimään! Ja tästä lähtee! Timanttikuutio uusiksi, voi ei! Mun ensimmäiseen timanttikuutioon! Ihan hirveetä! No ehkä koitetaan uudestaan, saataisko nyt joku hyvä? Ahaa, kappas, housetourihan sieltä tuli! Ai, terve katsoja! Tässä on eteinen meidän Turussa olevasta opiskelukämpästä, joka on aika iso olema opiskelukämpä. Sitten on meidän aula-asia, josta löytyy myös pupun vanha pöytä. Ja pupun huone, jonka olette nähneet liian monta kertaa. Minun huone, jonka olette voineet myös nähdä liian monta kertaa, jos olette katsoneet mun striimejä. Ja sitten keittiö. Voilà. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, kakkauskappeli. Ja siinä se oli, joten häivy. No siinä oli teille pikahousetour. Pyöritään vielä kerran, joo, vielä kerran. Mene ulos. No se meni ihan päin jotakin. Koitetaanpas nyt sitten viimeisen kerran uudestaan. Moi, se on spessugeneraattori Henki tässä. Haluatko tietää salaisuuden vai? Nyt on aika ruostata Hornankojan porukka. Liian kauan aikaa paskaa kontenttia tupee ilman seurauksia. Let's go! Puro sä vaan, leikit nörttiä, vaikka sun videot on täyttä lörttiä. Ei sulla oo ees tyttöystävää. Varmaan koska sitä et voi jimsiltä löytää. Alusio yrität esittää hassua, mut ei kukaan jaksa sun läskiä nassua. Hemmetin lesbo, et sä osaa laulaa. Katsokaa nyt tota kaksoiskaulaa. Batteri aina vaan mikkiinsä kuolaa, koska sen tyyli on täyttä suolaa. Luuletkin olevasi pelien pomo, vaikka oikeesti oot vaan animehomo. Exploit haluu paljastaa naamaa, koska sä varmaan muistutat laamaa. Äitikö se sua taas huutaa syömään? Mitä jos mä tulisin sua turpaan lyömään? Viimeisenä Finski, anteeks kuka? Näkyyks sä joskus videolla muka? No ei sullakaan kyllä elämää oo. TF2 noin paljon Steamissä joo. Siinä oli Hornankojen vittu mitä paskaa, kuka tätä muka? Katsoa jaksaa, YouTubeenkin varmaan tilaajia haksaa. Tästäkö niille AdSense maksaa? PS! Hornapaska oli teille sopivampi nimi! Kiitos oikeesti super hyper paljon kaikille tilaajille! Teitä tulee niin nopeasti nykyään! 20K on vasta vuosi ja nyt jo 40K. Wow.